No niin, terve, meikäläisen nimi on Jonttolaks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on koronavlog 27 muistakseni, joo kai on. Toivottavasti on. Katsotaan. Juu on. On. Yes. Mä epäilen, että mä saan sen ennen kesää jo valmiiksi toi tämän projektin. Mitä enää muutama jakso tehdä. Joo. Filosofi striimaa 33 tuntia. Kuinka kauan nyt on mennyt hänen striimiin? 18 tuntia. Tän nimi on 3300 Ilajaa. Ja 33 tuntia vähintään valvoskelua tässä livessä. Sellainen. Filosofii. Ei oo. Ei nyt on aina mitään kännykkää nimeä, mut. Joo. Kello on vielä 10. Juu, ajoin STn parran. Siitä sitten tulee 100 päivä putkesta video. Tosiaan ajoin 100 päivä putkesta. Parran pois ja... Juu. Kyllä. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro.